Ja tervetuloa tänne suoraan lähetykseen. Seuraamme tuhoalueella tätä tuhojen kehittymistä. Nyt on Pomperan grillikota on tuhottu. Emme voi sille mitään, mutta näille luonnonvoimillehan emme voi yhtään mitään. Siis tämä tältä suoraan tuhopaikalta. Ja reporteri Pombero täällä. Kuten näette, luonnolla ja puulla on aika hyvät juuret olemassa. Niin kuin minun sukujuuret tulevat sieltä Ruotsin puolelta. Tämä on vain tämä koivu tässä on istutettu rakkaaseen Suomen maahan, kotimaahan siis. Voimme olla ylpeitä siitä, että meillä on koivuja. Nämä koivut kasvavat kauniissa Suomen luonnossa, maailman parhaassa maassa. Voimme olla erittäin ylpeitä siitä, että meillä on näitä koivuja. Mutta siitä emme voi olla ylpeä, että Pomperon grillikota on mennyt rikki. Ja tässä näemme, joku raskas perseinen on istunut täällä, että jopa tuoli on mennyt rikki. Siis emme voi hyväksyä tällaisia raskas perseisiä. Syökää vähemmän hampurilaisia ja pizzoja, niin ei mene tuolit rikki. Siis tällainen kaunis Suomen koivu voimme tässä laulaa maamme laulun tämän kunniaksi. Oi maamme Suomi synnyn maa, ti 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 ti. No niin, siis kaiken lisäksi mehän voimme vielä pitää pienen rukouksen tässä tälle koivulle ja tälle grillikatokselle. Siis alkakaamme. Asentoo, rukoilkaamme. Oi sinä armas grillikota, olet palvellut meitä uskollisesti, olet ollut isänmaan puolesta. Olet palvellut meitä makkaroiden ja pihvien ja kahvien ja oluttölkkien kerran. Me kiitämme sinua, että olet ollut meille niin rakas ja armas paikka. Siis hiljentykäämme tähän rukoukseen. Oi makkara armas, auta meitä, että tämä grillikota tulee jälleen kuntoon. Tätä me pyydämme tämän meidän koivumme nimessä, tämän grillipaikan nimessä ja kaiken tällaisen kunniaksi. Ja tähän tietenkin voimme laulaa, että soi kunniaksi koivu, sua rakastamme niin. No niin. Eli siis tässä nyt olemme siunanneet tämän grillikodan, siunanneet tämän rakkaaseen kotimaahan kaatuneen koivun ja tämän meidän rakkaan grillikatoksemme. Eli siis tämähän nyt oli tässä reporterimme tältä tuhopaikalta. Ja ikävä kyllä, ehkä paistamme makkaraa tai joku päivä uudelleen, jos joku ensinnäkin A olisi moottorisaha, voisimme sahata tämän koivun palasiksi, viedä tuonne kauniiseen grilliin ja harrastaa makkaran paistamista. Eli näin voi tässä. Reporterinne ei voi tässä sanoa, että maasta sinä olet tullut ja maaksi sinun pitää jälleen tulevan. Ei voi sanoa tässä kohtaa. Osataan maasta sinä olet tullut, mutta grillipuuksi sinä olet tuleva. Eli nyt olemme tehneet kaikki koivun siunauksen, grillikoran siunauksen ja makkarat edelleen sitten jossakin vaiheessa paistuvat. Tässä oli siis Pompero reporterinne tältä maan tuho, koivun tuho alueelta.
otan osaa surunne. Toivottavasti näemme joskus makkaran merkeissä tai pihvien merkeissä. Siihen pitää panna noin vähäisiä makkarasnappia. Sitten olemme iloisia. Eli tällaiset on tässä nämä jälkemme. Eli arvoisat katsojat, reporterinne Pampara tältä tuha-alueelta on juuri suorittanut siunauksen tälle grillikodalle, on suorittanut rukouksen tälle grillikodalle, on laulanut Oimaamme Suomi-laulut tälle grillikodalle. Eli kaikki me olemme onnellisia. Eli vaihdetaan taas tuolta kameran puolta, kun tuli tuohon mainoksia, niin ei pysty painamaan kameran puolen vaihtoa. Hetkinen, sanoin putkinen menee nyt pois, no niin okei. Vaihdamme kameran puolta, eli reporterinne Pombero tältä tuhojärjestysalueelta lopettaa lähetyksen tähän. Kiittää kaikkia katsojia siitä, olemme siunanneet, olemme rukoilleet, olemme laulaneet maamme laulun tälle grillikodalle ja tälle koiville. Lukuun ottamatta tuota grillipaikkaa, jossa kypsyy liha, makkarat, iloinen tulipala, jossa joskus lisäämme makkaran, pikkusen sinappia, natukkene sinappia panemme siihen wurstin päälle. Eli iloisiin kuulemisiin ja näkemisiin toimittajan reporteri tuhopaikalta. Näkemiin.